Mä olen Pekka-Erik Ahonkivi, entinen Österlund, Ahlaslaija. Ja Eukko mä otin, tai sai, Räpsöstä. Samuelsson sukunen rikka änkes tänneni. Sitten meistä tuli pariskunta aikana, kun saatiin talo kuntoon ja siihen kuntoon, että emäntä sai tuu taloon. Mä kävin loppukoulujen aikana niin tuossa Syvälahdella semmoisen apumiehen ehtopäivisin, kun koulusta pääsin, niin tuli, menisin apumieheksi semmoiseksi. Ja siellä oli hevosparit, niin mä sain jäistää ja vältät sen kanssa, niiden kanssa. Ja sitten Avelaani isäntä loukkasi, sitten sukelsi jossain harjoitustilalla, niin agronomia-aikana, niin niskas ja pääsi, jäi invalidiksi siitä. Ja sitten hän huomasi ja kuuli, että mulla on tommonen kouluun käynyt emäntäni, morseini että hän antaa tästä myy tämä kovalla hinnoa tämä Anttila tontin, entisen torppari tontti. Ja mä menin pöhköttäni ja maksoi se hänelle vähitellen. Ja mulla oli silloin jo suunniteltu, kun mä kävin Seikussa oli jo sotaväen jälkeen käymään Seikussa polkupyörällä täältä. Kävin 8 vuotta Seikussa täältä töissä. Ja rahaa tuli himmoinen, niin mä ostiskelin sieltä vanhaa koivistoa, sitten jo tontteja, kun toripoliisi Toivola alkoi luopumaan niistä, sanot, kun ne on niin huonoja vuokralaisia, että en maksa mitään tontteja vuokraa, niin älä vaan enää ostissa. Ja mä jätin se homma siihen sillä lailla, niin sitten mä aloin pistämään rahojeni tähän. No sitten kun se hovin kauppa loppui, niin laitoitko sä sitten tähän, miten se sun kauppas tähän syntyi? No se syntyi sillä lailla, kun se ensiksi tehtiin ja emäntä otettiin Ruuselemi palkalaskijoista tänne ja ei mennyt millään antaakaan sitä tänne ja siitä se vähitellen alkoi pyörimään. Rupesitteko te kahdestaan pitämään tätä kauppaa vai jatkoiko sä vielä siellä Seikulla töissä? Totta kai. Emäntä piti tätä ja mukuloit vahtia. Niitäkin sattui tulemaan 5 kappaletta. 4 rikkaa ja 1 puuseppä. Kyllä se semmoista aika nihkeet silloin ihmisellä oli kauhean vähän rahaa. Oliko tämä semmoinen sekatavarakauppa, eli täältä sai ihan kaikkia vai? Ihan melkein ihan kaikkia. Ja sitten tuli vielä apua tarvikkeet ja räjähdysaineet matkalla mukaan ja kyllä kauppa kävi. Tonnekin meni paljon tavaraa, kun alettiin noita voimalaitoksia räpsyisiä tekemään. Niin ne osti sitten Kellahden kaupasta räjähteet vai? Kyllä. Siihen asti mä ruskaasin, viesin tavaraa, kun Ämtöseen asti tehtiin se tie ja sitten suora tie tuosta yhdystiä, mikä se on sanotaan, niin se oli vähän epävarmat maksajat, niin ei Vekka antanut enää siinä tavaraa. Millaista täällä Kellahdella muuten niitä kauppoja oli silloin 50-luvulla esimerkiksi, ennen kuin just silloin kun sä aloitit sen kaupan, niin missä kylissä oli kauppoja? Niitä oli 2 kappaletta, oli tuo Hoviville Olli, Hovi emännä vanhemmat on perustanut tuo hovikaupa. Ja sitten oli Sinisalos, oli semmoinen pieni kauppa. Ja sitten me tulimme tähän ja sitten tuli Simulaa, tuli yksi pieni piha, semmoinen huushollikauppa ja sitten Kankaankulma Lonnelaa. Niin, eli Kellahden alueellakin oli 5 kauppaa. Joo. Sitten alkoi raha pyörimään. Mikäs sen kaupan sitten pikkuhiljaa hiljensi? Ja hiljenemään. Niin, kulkiko tää kauppa-autoja? No, siinä oli joku pieni piristys silloin, kun Siirtola... Niin kuin karjalaiset tuli Ahlasten... Hiitolalaisia. Niin se vähän sitä piristi, mutta kyllä ne oli niin osuuskauppalaisia, että ei siitä kyllä paljon. Sinne päin. Joo. Mutta sitten taas niin
sitten nuo vieraspaikkalaiset, pomarkkulaiset, vaajussit ja kaikki, niin Pekka vei siin tavaraa. Ja pitki ton Porikulmilla. Eli se, sulla oli sitten niinku näitä maataloustarvikkeitakin. Apulanta otettiin syksyllä tai alkutalvesta täyteen varasto tavaraa ja sekin on palannut yhden kerran tuo meidän ulkovarasto. Ja alkoi koirakopista. Koirakoppi oli tuolla saunan päässä ja kaikki meni. Voi kauhean. Että hienoisia vastoinkäymisiä. Ei niin suoraviivasta ollut. Niin. Ei ollut. Millaisit, kun sä olit siellä Seikulla töissä ja sit kauppaa oli täällä, niin sä illat sitten pakersit tätä kauppatouhua? Joo. Aika mielenkiintoista, kun ehtoosti, kun tuli, mulla oli semmoinen pieni pakettiauto, 8 sanottiin, 8 CVT Hordi, niin sen kanssa tavaraa toi Lipsaselta tullessani ja sitten sitten järjestelin tässä ehtoon kaupalla. Äijät istu täällä ja veteli tupakkiin, silloin sain tupakkiin kaupasettaan ja mä yskeen ja meidän yhden kerrankin pökertyy, ennen kuin mä sain suolaa suuhun niin tupakin hajusta. Mutta sitten ne alkoi ymmärtämään viranomaiset, että ei kaupassa enää tupakoin, niin pelasti mun henkeni. Kun miehet tahtoo aina miehillä puhua melkkaammin. Ei kaikki puhu naisilla asioita. Joo, kyllä. Äijät saa oikein valaisella tarpeeksi. Se oli sieluhoitoa. Siinä oli karamelleja siinä. Joo. Ja tuolla sitten käsivarastoon, tuolla tuli tavara siellä. Selvät tavarat. Joo. Ja siellä paulutettiin verkkoja niin paljon kerriittiin yhä kauden. Puolet. Sitten tuli tommoset uudet hienot. Tommoset, että tuli maito ja sieltä otettiin maitopuolen. Ja niin, tässä oli lihavarasto ja tuo tän tuotiin sitten puolikas sika taikka raavasta ja siitä alettiin filppumaan ja pantiin tänne valmiita paketteja ja täältä aamusti haettiin ton tiskille. Teikö se jauheliha itse? Jauhelia tehtiin myöskin itse, juu, kyllä. Lihat jauhettiin tässä. Kun leikattiin tuolta ja leikattiin tässä ja tämä vaaka on tuolta. Joo. Ja tuossa on leikkelekone. En mä ollut työelämässä sitten moneen vuoteen sitten enää. Kun mä kävin 13 vuotta seikus yhteensä. Joo, mä lopetin sen tähden, tai jouduin lopettamaan seikuhomma, kun tuo alkoi viides muksu tulemaan, niin silloin oli täälläkin se työmaa, ei me saanut enää ruuselevyä mennä. Sitten alkoi ihmiset käymään, tai miehet vallakin, niin aamupäivästä alkoi, että enää ehtoisesti istu siellä täällä. On se ollut se kaupankäynti, ei silloin ollut mitään valmiita pusseja, silloin pussitettiin itse jauhot. Ja kyllä, juu. Se vaati taitoa, kun jauhekin, ettei pödynny. Ja joo, asiakas, tässä oli kohta, oli vaaka, tuo toinen vaaka tuo. Asiakas katsoi tältä puolta viisariin ja kauppias tolta puolta. Miten se teidän kaupan lopettaminen tapahtui? Vähitellen ei meillä ole mitään loppumyyntiin. Täällä on tavaraa vaikka kuinka paljon vielä ja ulkovarastossa. Ja sillä lailla, ei ole pidetty. Jos joku on hakenut, niin annettu pois. Ja velat on unohdettu. Ja loppuvelat on unohdettu. Tämä on ollut reilu kauppias. Juu. Kehtaa sanoa mulla päivääkin semmoisen, kun ei jaksanut maksaa aikana. Ja nyt on oltu eläkkeellä monta kymmentä vuotta ja muuta tehty. Leikattu ihmisten hirvet ja kaikki maailman kursseja on tullut tehtyä. Ja kun sanottiin aivan, että kultakehdos kellarella, niin oli erinomainen maasto täällä ollaan. Ei se parempaa paikkaa ollutkaan missään.